särkäs kaikkia valoja. No, älkää täällä enää kuvata. Olisiko nyt hyvä? Nyt on hirveän hyvä. Näkyy oikein hyvin, kiitos. Joo, Joo. Jep, elikkä meidän aiheena on www-sivujen tuottaminen ja me tehtiin ne Kodinkone Puolakalle. Heinolalaisille Kodinkoneliikkeelle. Ja sivustolle tuli tietoa yrityksestä. Sitten me tehtiin sinne sellaiset linkit, tai mitä ne myy, eli vaikka valaisimet. Siitä linkistä lähtee sivulle valaisimien valmistajien linkit ja sieltä vaan niiden kotisivuille linkit. Ei mitään sen kummempaa. Tarkoituksena ei ole koskaan ollut mitään verkkokauppaa tehdä tai vastaavaa. Ja sitten idea on, että se yritys saa näkyvyyttä ja sitä myöten sitten lisää asiakaskuntaa. Joo, ja sitten projekti alkoi ihan siitä, että joka tapauksessa me saatiin tää aihe, Vaalanen ehdotti meille sitä ja me otettiin se vastaan. Ja sitten seuraava vaihe siitä oli, että me tavattiin tää Puolakan Ari, toimeksiantaja ja yhteyshenkilö ollut tämän koko projektin aikana. Ja hän sitten antoi meille tämmöisen pohjaehdotuksen, missä oli vähän vinkkiä siitä, mitä se haluaa sinne, että pientä asettelua ja sitten se informaatio siitä yrityksestä. Ja sitten se lupasi, että se lähettää sen logon ja kuvan sähköpostilla. Vaan siitä yrityksestä siis. Niin. Joo, eli tämä sivun aloitettiin tuottamaan silleen, että suunniteltiin ulkoasuja. Käytettiin sitten värinä tällaista oranssia, joka on niiden logossakin. Siitä sitten saatiin ihan hyvä pohja. Sitten tämä Puolakan meille teki tuollaisen esittelytekstin, joka me lisättiin siihen sitten etusivulle. Sitten niin kuin Jani tässä kertoi, että jokaisen noiden eri tuotteiden valmistajan logo tulee sinne, niin mihin nyt meneekään. Niistä sitten saa uuden ikkunan niiden kotisivuille. Sitten yhteistiedosivulla on kartta ja niiden perusyhteistiedot. Tässä on ihan meidän Makromedia Dreamweaverista on etusivusta kuva ja sama etusivusta ihan koodi tossa. Ei siitä sen enempää varmaan. Sitten minä ja Jani tehtiin molemmat oma ehdotus ja lähetettiin sitten Puolakalle se. Ja mun ehdotus sitten valittiin ja niin ja näin toi Jani ehdotus. Ja sitten Puolakka on meille sähköpostiin lähetellyt, että mitä muutoksia se siihen haluaa ja onko siellä jotain korjattavaa ja silleen. Joo, ja tässä on nyt mitä ohjelmia me ollaan käytetty pääosin. Eli Dreamweaver CS3, se on web-suunnittelijoille että kehittäjille suunnattu ohjelma. Ja se mahdollistaa sivuston ylläpidon sekä visuaalisesti että koodinäkymässä. Ohjelma on siis helppokäyttöinen ja nopea työkalu. Ja sitten toi Photoshop, millä me nyt ollaan tehty toi tausta esimerkiksi tonne ja vähän logoa muuteltu. Ja sitä nyt yleensä käytetään kuvien tekemiseen ja muokkaamiseen. Muutenkin. Joo.